Gang gathers. Hey, Hey gang. Scooby. No, Yeah, he's yeah, smelling him. Yeah, it's That's okay. good. It's on? Yeah. Okay. Eli tällainen pieni kaunis neitokainen täällä pitäisi löytää kotia. Surullista on se, että täällä ei ole vielä edes nimeä, niin katsotaan, että miten me saatais hänet kotiin. No hei Berry. Berry. Berry wants to be promoted too. Eli tää on tosi tämmönen hyvä luontainen, mutta siellä on niin paljon koiria tuolla shelterissä, että se pelkää siellä. Suhtautuu ystävällisesti, vähän välttävästi muihin koiriin, ei mitään ongelmaa. En suosittelisi ehkä pienten lasten perheeseen, koska on vähän herkkä. Muuten tulee kyllä toimeen kaikkien kanssa. She's very calm right now. She's a real pet dog. Yeah, she's posing right now. Yeah. If I would have space for another dog, I would apply for this one. Yes. But now I'm just promoting her. Yeah. Yeah. Now she's a bit more relaxed. Yeah. Because she was trembling. Look, she's avoiding at first, but you know, there, yeah. All is well. Oh. Like, just like in maybe 2 weeks at home, she would be perfect. Yeah. Just maybe some bad experiences with people. Yeah.